tälle sunnuntaille lähtöauto starttaa 5-vuotiaiden Suomenhevosten ryhmäajo 2100 metriä. Poissa numero 12, kyseessä Toto 76 5. kilpa. Ja mukana ovat Tulirubiini, Kaijus, Arvo Ensio, Muijas Suomalainen, Herra Hopo, Humiro, Hypäjä Jallu, Lumi Masi, Ellin Sisun, Juunin ja Sukker. Lähtölinjaan on matkaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja numero 1 Tulirubiini tiukasti sisältä, mutta suistuu laukalle ja johtopaikalla numero 2 Kaijus ulottuvilla. Ulkoalla yhdessä numero 7 Hypäjä Jallu, laukka numero 10 Juunin. 308 Lumi Masi välissä toisella numero 9 Ellin Sisun. Numero 2 Kaijus on kärjessä, 7 Hypäjä Jallu tulee kupeilla ja tämän perässä numero 9 Ellin Sisun. Kolmella perottelee hänelle laukannut nyt Ravia kulkeva 1 Tulirubiini ja Ellin Sisun lähtee hyökkäykseen kolmannelle. Kellopainilla takasuoraan pistelee 2 Kaijus ja numero 9 Ellin Sisun välttää rinnalle avauspuolikas 21-0. Ja vauhtia lisää vaatii Henri Polström numero 9 Ellin Sisun kanssa. Kaijus vastaa hetken uutta takasuoraan lähestyessä loppuaan 9 Ellin Sisun vyöryy kärkeen. Numero 2 Kaijus varjostaa sisältää kolmantena numero 4 Muijas Suomalainen ja tämän rinnalla jatkaa toistartaa vailla vetoapua 7 Hypäjä Jallu ja rivit ovat väliä. Vauhti on ollut kovaa, tosi kovaa. Neljäntenä sisältää tulee numero 3 Arvo Ensio, tämän rinnalla toistartaa toisena 8 Lumi Masi. Sitten Rakua sisällä 5 Herra Hopo, toisella 6 Humiro. Rakua jälkeen joukko täyttöistä Sukker, 1 Tulirubiini ja 10 Juunin, kun kierros tärkein ajassa 21-0. Ja tahdin takaa Ellin Sisun. Numero 9 johtaa 10 metrillä, kun viimeinen kierros käyntiin. Tämän matkamohiiden ja ruudien Suomen 23-1 ja nyt etukaarteeseen johtavaan jatkaa 2 Kaijus ja tavoittaa Ellin Sisun tutun taisteluparissa. Siellä 3 tulee numero 7 Hypäjä Jallu ja 3 kärjestä Rakua muihin. Se sanotaan jatkaa numero 4 Muijas Suomalainen. Tämän takana kiinni 3 Arvo Ensio. Toistartaa etenee nyt sijalle 4 8 Lumi Masi ja tämän varavedessä tulee numero 6 Humiro. Seuraavana 5 Herra Hopo. Ensimmäinen kierros on mun ja se oli tosi raakaa ja 3500 25-5. Hieman menettiin henkeä ja nyt aletaan selvitellä kuka on pikkukunkku vuosimallia 2017. Viimeinen 500 alkaa 2 Kaijus kohtaan toiselle ja haastaa numero 9 Ellin Sisun, joka ei kykene vastaamaan Kaijuksen rynnistykseen. Ari Moiranen kannustaa numero 2 Kaijus kärkeen. Ellin Sisun tulee toisena, mutta kadottaa tuntumaan Kaijukseen ja Ellin Sisun auttaa numero 8 Lumi Masi. Vapaille vesille on päässyt numero 3 Arvo Ensio, piti tämän kulmailemaan aiemmin nelossijasta, mutta kun maali suoraan auki ja johtaa Kaijus ja selvästi Rakua 20 metriä, kohta jo enemmänkin. Numero 2 Kaijus, kotiradan Kaijus, 1-vuotias on kohti pikkukukki Tintteliä, Lumi Masi toisena, Ellin Sisun kolmantena